Seuraavaksi päästetään irti apulaisylilääkäri ja päihdelääkäri Sari Leinonen täältä Pohjois-Karjalan sairaanhoito- ja sosiaalipalveluiden kuntayhtymästä Riippuvuuspoliklinikalta. Ja hauska saada sut tänne ja todella nyt päästään kuulemaan myös ihan näin eturivin luennoitsijaa, kuten todettu, mutta myös sieltä ihan eturivin kentältä saadaan kuulla asioita. Kiitoksia Elina. Ja hieno huomio, että kyllähän se PKSSK taipuu hesalaisenkin suussa. Mutta kiitos kutsusta tähän tilaisuuteen ja mielelläni tulin puhumaan teille aiheesta, jota otsikko kertoo, huumeista, uusista ja vanhoista ongelmista. Ja tänä päivänä ajattelin sen tehdä nyt ihan puhtaasti itsekkäistä itäsuomalaisista näkökulmista. Ja esityksessä tulee olemaan jotain uutta, jotain vanhaa, jotain lainattua ja mene ja tiedä vaikka jotain sinistäkin löytyisi. Yllätys, yllätys, lähdetään kannabiksesta liikkeelle. Se, minkä takia tuota kannabista pössytellään, niin on tietysti se, että halutaan päihtyä. Ja paljonhan kannabiksessa on psykoaktiivisia aineita, mutta ne tärkeimmät on tuo THC, jota siis kannabista lempparilimelläkin THC:nä kutsutaan, tetrahydrokannabinoli ja sitten tuo toinen CBD, eli kannabidioli. No, käyttäjäthän on sitä mieltä, että tämähän on ihan puhas luonnontuote, että mikäs tässä sen, kun tupsutellaan vaan, ei sit mitään voi tulla, kun se on ihan luomujuttu. No joo, koko kasvihan on ihan eri kasvi, mitä se oli silloin aikanaan, koska näillä jalostustoimenpiteillään pyritty on nimenomaan siihen, että saadaan mahdollisimman vahva päihdyttävä vaikutus, eli THC-pitoisuus, ja se tehdään sitten kannabidiolin kustannuksella. Ja kannabidioli on näistä vaikuttavista aineista se, joka pitää niitä psykooseja pois. Eli se, että kun on kysymyksessä ihan eri kasvi, niin tämä porukan perustelu sille entisaikojen luomutuotteelle on aika ontuva. Ja joskus onkin sanonut sitten polttajille, että joo, että pakkoko sitä nyt on kaikkea itsensä tunkea, mikä luonnossa kasvaa, esimerkiksi valkoinen kärpässieni. Psyykkistä ja fyysistä riippuvuutta kannabis aiheuttaa, ehkä enemmän kuitenkin sitä psyykkistä. Yleensähän käyttäjät sanoo, että kaikesta on helppo vierottautua, että sen kun jättää pois ja aloittaa sitten taas uudestaan, kun tulee mieliteko. Kun kannabista poltetaan, se on riski hengitysteille, sydämelle. Ja ennen kaikkea tuo psykomotorinen suoriutuminen on pitkäaikaisesti hidastunut. Eli se, että jos jenkkileffoja katsotte, niin siellähän nuoriso tupsuttelee sitä kannabista ja polttaa ja sitten lähdetään auton rattia, jee jee, onpa kiva. Mullakin on kavereita, jotka sanoo, että kun edellisiltana on polttanut, ei se nyt niin kuin seuraavana päivänä enää vaikuta, mutta kyllä se vaikuttaa. Eli ei siellä reaktiokyky, huomiokyky, refleksit ole sillä tasolla, kun ne olisi ilman sitä polttelua. Skitsofrenian riski lisääntyy. Tästähän jossain vaiheessa käytiin debattia, että skitsofrenia lisääntyy kannabiksesta. No, ehkä ei ihan suoraan näin, mutta ainakin jos on ollut jo aikaisempia psykoottisia kokemuksia syystä tai toisesta, tai jos siellä on skitsofreniarasitusta suvun puolelta, tai sitten, että on aloitettu päihteiden käyttö, kannabiksen käyttö kovin nuorena, niin kyllä siinä selkeästi se psykoosiriski, skitsofreniariski on suurentunut. Kannabisriippuvuuteen meillä ei ole täsmähoitoa tarjolla. Käypähoito sanoo, että todennäköisesti hoito on parempaa kuin hoitamatta jättäminen, ja tähänhän me luotamme. Toinen tärkeä ryhmä on stimulantit. Tästähän suomalainen hidas kansa tykkää, että vähän saa vauhtia masinaan. Stimulantteihin luetaan
kaikki amfetamiinijohdonnaiset, amfetamiini. Ja Suomessa yleisin pistohuume on amfetamiini tuon buprenorfiinin ohella. Se, mihin väki varsinkin tuolla Itä-Suomessa on tottunut, on se, että se amfetamiini on ollut kautta aikojen todella jatkettua ja epäpuhdasta. Siinä on ollut kaiken näköistä. Ja parhaimmillaan tai pahimmillaan 10%, riippuu tietysti näkökulmasta, onko se hyvä vai huonoa, 10% amfetamiinia on ollut ja kaikkea muuta sitten se 90% siinä mukana. No sitten jos syystä tai toisesta on meidän seudulle tullutkin vähän tuhdimpaa tavaraa, niin sehän on tiennyt sitten, siis vahvempaa pitoisuutta, niin se on tiennyt sitten myrkytyksiä, yliannoksia ja väki ihmettelee, että no miten tässä nyt näin kävi. Myöskään amfetamiiniriippuvuuteen meillä ei ole tarjota täsmähoitoa. Suomalaisten lempilapsihan on myös tämä opioidit. Ja miksi sitä käytetään? Ihan sen mielihyvän saamiseksi, lisäämiseksi, vahvistamiseksi. Hyvin äkkiä opioidien säännölliselle käyttäjälle tulee toleranssin eli sietokyvyn nousu. Jos ihan kokematon käyttäjä vetää se tempasee reippaan annoksen opioideja, niin jos ei henki lähde, niin ainakin nukahtaa. Eli kyllähän se tottumattomalle käyttäjälle on tuhtia tavaraa, mutta hyvin nopeasti päihdetarkoituksessa käyttävälle opioidesta se sietokyky nousee 10, jopa 100-kertaiseksi. Ja siinä vaiheessa, kun ei enää mikään riitä ja toleranssi on jo riittävän korkealla, niin käy niin, että ei siitä enää mitään kiksejä tule. Ainoastaan vierotusoireet häviävät ja toimintakyky palautuu. No, tästä en tietysti malta olla sitten mainitsematta poliisia tähän yhteyteen. Eli poliisithan vähän ihmettelee, kun tehdään ajokorttiseurantoja, että miten nämä buprenorfiini ja metadonin käyttäjät, että miten se nyt voi olla mahdollista, että niillä on ajokortti. Että nehän on narkomaaneja. No, ideahan on siinä, että korvaushoito potilailla on siis todettu opioidiriippuvuus, eli he eivät saa tästä lääkkeestä niitä oloja, vaan heidän toimintakyky korjaantuu. Ja suoraan sanottuna on kyllä itsekin poliisille sanonut sen, että mieluummin minä toivon, että minun kanssa tuolla liikenteessä tai minua vastaan tuolla liikenteessä ajelee kaveri, joka on opioidiriippuvuuden korvaushoidossa, kuin semmoinen, joka ei ole korvaushoidossa käyttää opioideja. On ne ajokortit, todistukset mennyt läpi. Suurin myrkytysriski on lyhytvaikutteisille opioideille. Siinä on lueteltukin noita heroinia jonkun verran Itä-Suomessa näkyy, mutta lähinnä tuolta itärajan takaa muuttaneiden keskuudessa vähän muuten. Ja sitten fentanyylibuumi oli Kuopion seudulla jossain vaiheessa. Tapahtui myrkytyksiä, menehtymisiä, eli nämä kipulaastarit, jotka sisältää fentanyyliä, oli sitten imeskeltynä tai uutettuna varsin suosittuja. Dextropropoxifeeni, eli kauppanimeltään Abalgin, jota ei enää ole markkinoilla, oli hyvin hankala valmiste sen takia, että tälle opioidille tai oikeastaan sen sydänvaikutuksille ei ollut meillä tarjolla minkäänlaista vastavaikuttajaa, niin kuin on muuten opioidin myrkytyksissä käytettävissä. Että hyvä, että sitä ei ole siis enää markkinoilla. Kuitenkin, jos jotain tästä opioidiongelmasta voidaan sanoa hyvää, niin Suomessa on hyvää se, että meillä käytetään buprenorfiinia eikä näitä lyhytvaikutteisia. Tämä ei ole mikään virallinen mielipide, tämä on varmaan minun mielipide. Niin se, että tuolla buprenorfiinilla on kattovaikutus. Ja kattovaikutushan tarkoittaa sitä, että jos sinä isket sitä vaan enemmän ja enemmän, niin et sinä siitä vaan päihdy ja päihdy. Vaan että opioidireseptorit eivät täyty niin paljon, että henki lähtisi. Vaikutus toki pitkittyy,
mutta henki ei puhtaasti buprenorfiinilla lähde. No, ettei suomalaiselle tämä asia olisi ihan niin yksinkertainen, niin suomalaistahan käyttää ihan kaikkea sekaisin, jotta vaan se pää menee sekaisin, vaikka matolääkkeet siihen sijaan. Ja se tarkoittaa sitä, että kyllä suomalaisetkin buprenorfiinilla hengen saa iteltä, otetaan siihen vähän pentsoja ja viinaa ja mitä nyt sitten sattuu saamaan. Tämä opioidikorvaushoito on ainoa näyttöön perustuva päihderiippuvuuden hoitomuoto. Tämä kannattaa muistaa. Opioidiriippuvuuden korvaushoidosta voitaisiin puhua vähintään puoli päivää, mutta mitäpä sitä hyvää asiaa repostelemaan tätä enempää. Tuossa on nyt yksi lainattu osio, eli professori Ilkka Ojanperä on listannut lääke- ja huumausainemyrkytyksen top 5 ja vähän enemmänkin. Eli sieltä kun katsotaan, niin kyllähän siellä se buprenorfiini ykkössijaa pitää ihan hienosti minun äskeisestä kommentista huolimatta. Ja sitten siellä on nuo muut opiaatit, tramadoli, kodeiini, oksikodoni siellä mukavasti seuraavina. Plus sitten se prekabaliini kauppanimeltä Lyrica, joka ei siis ole edelleenkään PKV, pääasiassa keskushermoston kautta vaikuttava valmiste. Mikä on sinänsä kyllä vähän kummallista, kun ajatellaan, että sehän on kyllä kaikkien käyttäjien tiedossa, että sillä saadaan puustattua kaikkia muita PKV-aineita silleen vallan näppärästi. Siitä sanotaan, että prekabaliini tehostaa kolmosoluen nelosolueksi. Kuvastaa varsin hyvin sitä vaikutusta. Mutta sitten sieltä löytyy niitä muitakin opiaatteja tuolta vähän kauempaa ja amfetamiinit siellä sijalla 17. Professori Ilkka Ojanperän taulukointia on myös tämä seuraava slaidi, eli aineiden huumekäyttö myrkytyskuolemissa. No, ei varmaan liene yllättävää, että amfetamiinit on ykkössijalla. Harva sitä lääkkeenä ehkä ainakaan virallisesti käyttää. Mutta sitten sieltä kuitenkin löytyy näitä opiaatteja, taas alkaen buprenorfiinista. Alprazolami, kauppanimeltä Alprox tai Xanor. Tämä hyvin hankala ja hyvin haluttu bensodiazepiini on siellä myös korkealla sijalla. Vaikkakin bensodiazepiinien määräämiskäytäntöihin on tullut selkeästi muutoksia vuosien mittaan, eli ihan niin reippaasti niitä ei enää määrätä onneksi, mitä ehkä jossain vaiheessa tehtiin, mutta silti se tuolla taulukoissa on vielä huitsin korkealla. Ja se samainen prekabaliini niin ikään ja muita opiaatteja. Ja kun ajatellaan, niin kyllähän näistä suurin osa on siis ihan meidän virallisia lääkkeitä. Herättäköön se joitakin ajatuksia. Hallusinogeenit siis aiheuttavat erilaisia aistiväärentymiä ja ajatushäiriöitä. No vanhat kunnon LSD. Ja näin syksyisin tietysti nuo psilosybiinisienet, eli jos te näette semmoisia nuoria henkilöitä tuolla puistossa, niin he eivät ole suinkaan siellä lehtiä haravoimassa tai muuta, vaan kyllä he todennäköisesti siellä saattaisivat olla etsimässä näitä pieniä tummia sieniä, joista voi kuivaamalla kätevästi keittää sitten teetä tai ehkäpä rouskutella muutenkin, ei ole kuulemma kauhean hyvä makuusia, mutta tietenkin vaikutukset on sitten se, mitä sieltä toivotaan, eikä tämä gourmet-elämys. Ja jo Mikko Kuustonen aikanaan laulu meskaliinista, kaktuksesta saatavasta hallusinogeenisestä aineesta. Myrkytysoireet näissä on samankaltaisia. Toksisuus ja myrkyllisyys vaihtelee aineittain. Huumeseula ei tunnista riippuvuutta hallusinogeeneihin
ei tule. Niitä yleensä käytetään silloin, kun kiinni saadaan vähän kokeilun omaisesti ja sen jälkeen taas jotain muuta, kunnes tulee näitä vastaan. Kyllähän ne aika houkuttelevan näköisiä lappuja, blottereita on. Ja siellä nyt on kaiken näköisiä repesorsasta lähtien kuvia, että mikä sitten saattaa valitettavasti nuorta väestöäkin kiinnostaa jo ihan pelkä ulkonäön tiimoilta. Myöskään LSD-ongelmaan tai hallusinogeeniongelmaan ei ole täsmähoitoa. Suomalaisena, itäsuomalaisena, en voi olla mainitsematta sekakäyttöä. Eli sehän se on tämä meidän erityinen riesa, ominaispiirre, miksi sitä nyt sanoisi. Eli kaikkea mahdollista sekaisin puustataan yhden vaikutusta, loivennetaan vierotusoireita, hoidamme itse itseämme. Ja ongelmahan tässä on tietysti se, että vaikka kaveri heti ei itse tietäisikään näitä, niin sitten heidän kaverit kertoo, että kokeilepas tätä, että tämä on hyvä juttu ja tällä sinä saat ne oireet helpotettua ja niin poispäin. Eli tämä tieto kyllä sitten iloisesti kiirii eteenpäin. Kiusa se on pienikin kiusa, sanon, kun puhut apteekkisopimuksesta. Eli yksi tietty lääkäri tai yhden terveysaseman lääkäri määrää tietylle potilaalle tiettyyn apteekkiin ne lääkkeet, jotka aiheelliseksi katsoo. Edellä mainitulla tarkoitan sitä, että tämä apteekkisopimusjärjestelmähän on vain maakuntakohtainen, että jos fiksu kaveri haluaa hakea jonkun toisen lääkärin määräämän reseptin joltain naapurimaakunnasta, niin kyllähän se vaan onnistuu. Kaikki ei ole ihan niin fiksuja, toiset on vähän liiankin fiksuja. Sähköinen resepti, mitä nykyisin käytetään paljon, niin tietysti tuo tähän jonkinlaisia helpotuksia. Tosin nyt tämä ihmisten itsemääräämisoikeus niin on sitten tuonut seuraavan ongelman tai tuomassa seuraavan ongelman, eli se, että potilas voi halutessaan kieltää myös PKV-lääkkeiden näkymisen sieltä kannan kautta, mutta en kamalasti haluaisi, että te tätä julistatte asiakkaillenne. Eli se, että siinä on sitten se seuraava ongelma, että emme tiedä, mitä näille potilaille on määrätty, vaikka tämä sähköinen resepti oli se, millä nyt sitten olevinaan piti tämä ongelma poistua. Päivystystilanteet on tuolla vielä mainittu. Se on hyvin tiedossa jo tänä päivänä, että päivystyksestä ei PKV-reseptiä kirjoiteta. Jos on ihan pakko, annetaan yksi tabletti suuhun ja seuraavana päivänä pitää hakeutua sitten oman lääkärin vastaanotolle, omalle terveysasemalle tai omaan hoitosuhteeseen. Mennään muuntohuumeisiin, eli tähän uusosioon. Muuntohuumeilla, design-huumeilla, tutkareilla tarkoitetaan olemassa olevien aineiden, huumeiden muunnoksia. Ja se, miksi näitä tehdään, on se, että periaatteessa se, mitä ei ole erikseen kielletty, on periaatteessa sallittua. Eli se, että aina kun siitä molekyylistä tehdään pienikin sidosmuutos, niin on tavallaan kyse eri aineista. Eli ollaan niin sanotusti laillisen aineen piirissä. Legal high. Sen lisäksi näitä kaupataan netissä, näitähän saa kätevästi vaikka kuriripostina ovelle, niin erilaisilla nimikkeillä siellä voi olla huoneenraikastinta tai kylpysuolaa. Eka kerran kun kuulin tämän kylpysuolan nimikkeen, niin ihmettelin, että no voi hyvänen aika, että kyllähän sitä nyt surffilla ja omolla on tähän asti amfetamiinia jatkettu, mutta nyt ne tunkee suonneensa jo kylpysuolat. Mutta se olikin tämmöinen lainausmerkeissä kylpysuola. Ja se, että ikinähän ei lainsäädäntö pysy tai ole pysynyt tässä mukana. Ja aina on keksitty jotain uutta, joku kiertotie, jotain sellaista, että ei
saada kiinni, ei narahdeta ja ollaan siellä niin sanotusti harmaalla alueella. Näitä tulee niin paljon markkinoille, että kukaan ei pysy perässä. Ei lainsäädäntö, ei päihdelääkäri, eikä myöskään ne käyttäjät. Eurooppalaisessa seurantajärjestelmässä muuntohuumeita on tällä hetkellä jo yli 400, ja niitä tulee kymmeniä vuosittain markkinoille. Ja niin kuin sanoin, niin netin kauttahan niitä voi kätevästi tilata. Joissakin on jopa tämmöinen toimitustakuu, että jos nyt sattuu tullissa paketti narahtamaan, niin seuraava satsi tulee veloituksetta. Pikahuumeseulat ei näitä yleensä tunnista. Ja esimerkiksi ensiaputilanteissahan tämä on tosi hankalaa, koska ei tiedetä, mitä kaveri on käyttänyt. Ei hän itsekään tiedä, mitä hän on käyttänyt, mutta on niin tuhannen sekaisin, että huh sentään. Lisäksi me ei tiedetä sitä, että mitkä on pitkäaikaisen käytön vaikutukset, kun pitkäaikaisesti tätä aineryhmää ei ole vielä käytetty. Eli tulevaisuudessa tulee olemaan meillä todennäköisesti iso joukko ihmisiä, jotka on jo pitkäaikaisesti näitä aineita käyttänyt, ja siellä on olemassa sitten tulevaisuudessa ne omat haasteensa tämän porukan kanssa, jos on. Henkihän näillä kyllä tahtoo lähteä. Siitä huolimatta, että jos se lyhytaikainen käyttö on aiheuttanut isoja ongelmia, niin ihmiset jatkaa tätä käyttöä. Eli sekään, että sinä olet selkä seinää vasten, että henki on lähössäni. So what? Jos se lähtee, niin sitten vähän lähti. Eli ei siinä paljon niin kuin järkipäätä pakota, että mitä tästä ihan oikeasti voi seurata. Amfetamiinijohdannaiset on se yleisin muuntohuumeluokka ihan sen takia, että sitä amfetamiinimolekyyliä voi lähes rajattomasti muokata. Metamfetamiinista, otin sen tuohon esimerkkinä ihan sen takia, että siitä puhutaan kristallina, koska tuossa jatkossa sitten kerron muustakin kristallista. MDMA, ekstaasi, tämmöinen ihan perinteinen vanhempi, myös amfetamiinijohdannainen. Amfetamiinijohdannaiset voivat aiheuttaa riippuvuutta, mutta useimmiten se on sitä enemmän sitä henkistä. Eli amfetamiinihan voi lopettaa, vierottaa itsensä siitä varsin näppärästi, jotta sen pääsee sitten kohta taas aloittamaan uudelleen. Yleensä se vierotus tapahtuu siinä vaiheessa, kun ei enää kroppa kestä, on pakko nukkua 2 viikon pirikuurin tai muun huumekuurin jälkeen. Jossain vaiheessa tai jossain joidenkin aineiden kohdalla voi olla niin, että pikahuumeseulassa tulee positiivinen löydös, eli tämä aine ristireagoi amfetamiinin kanssa, mutta useimmiten se on negatiivinen se löydös. Laaja seula nämä tunnistaa sitä mukaan, kun nämä uudet aineet on saatu sinne laajan seulan repertuaariin. Laajassa seulassa on se ongelma, että vastaus kestää 2 viikkoa. Eli esimerkiksi päivystystilanteissa tällä ei ole kyllä valitettavasti juurikaan, eli ollenkaan merkitystä, mutta tietysti pitkällä tähtäimellä sitten enemmänkin. Tunnistettava on myös ne yhteisvaikutukset SSRI-lääkkeiden kanssa, eli masennuslääkkeiden, serotonin takaisinoton estäjien kanssa. Jotkut käyttäjätkin tiedostavat tämän, ja jos nämä nopeat huumeet ovat loppumassa, niin sitä vaikutusta voidaan yrittää pitkittää sitten masennuslääkkeillä. Jos amfetamiinin tai nopeiden huumeiden käyttäjä tai muuntohuumeiden käyttäjä, jos he valittaa masennusta, niin kuin he valittaa masennusta, se on ihan selvä, kun tämä käyttöjakso on ohi, niin siihen ei kannata sitä masennuslääkettä aloittaa. Masennuslääkkeen vaikutuksen alku kestää 2 viikkoa, ja amfetamiinikuurin jälkeinen masennus kestää noin 14 vuorokautta. Eli senkin takia, ihmiset tietää tämän. Ja tuon THL-huumekyselyn, mistä äsken jo kuultiinkin, niin sen mukaisesti muuntohuumeiden esiintyvyys on ollut alle 1%, tai noin 1%. Eli äkkipäätä voisi sanoa, että paljon melua tyhjästä.
Eli se on kuitenkin aika marginaalinen porukka, kuka näitä käyttää. Toisaalta lukumääräisesti niitä oli paljon, niin kuin äsken kuultiin. Sitten se, että minkä takia tästä kohkataan, minkä takia tätä asiaa pitäisi tuoda esille, miksi tästä pitäisi keskustella, miksi tähän pitäisi puuttua, on se, että tämä porukka on se näkyvä, kallis, heillä on hankalat komplikaatiot, joita hoidetaan viikkokaupalla, erikoissairaanhoidossa ja käyttäjä saattaa vammautua ihan loppujääkseen. Mennään tähän. MDPV, aakkoset, PV. Tämä tuli 2008 Suomeen ja tämä oli nyt se ensimmäinen varsinainen, mistä lähdettiin oikeasti puhumaan, että se muuntohuume, amfetamiinijohdannainen. Se oli tämmöinen Duracell-pupuseksihuume, voimisti, tai ei se ole mihinkään hävinnyt, voimistaa lipidoa ja suorituskykyä niin miehillä kuin naisillakin. Tässä tapahtui nopea lakimuutos ja jo, voi sanoa jo kahdessa vuodessa, tämä määriteltiin huumausaineeksi. Tästä huolimatta ei tämä tosiaan markkinoilta mihinkään ole hävinnyt. Itä-suomalainen poliisi on sitä mieltä, että tämä on tullut jäädäkseen ja enpä usko, että muunkaan Suomen poliiseilla on tästä vastakkaista käsitystä. Tappava aine. Monestihan näitä stimulantteja puustataan toisilla stimulanteilla ja varsinkin kun ei tiedä, että mitä näihin on sotkettu. Annokset on hyvin pieniä. Ja varsinkin kokematon käyttäjä, varsinkin käyttäjä, joka ei tiedä mitä käyttää, varsinkin käyttäjä, joka luulee käyttävänsä huonolaatuista amfetamiinia, niin hyvin herkästi saa myrkytysoireet ja yliannoksen. MDPV-vaikutusaika on lyhyt, muutamia tunteja maks. 7 tuntia on ehkä vähän jo liioiteltu aika. Niin se aiheuttaa sen, että sitä käytetään toistuvasti. Ja tähän ei tule myöskään sitä sellaista tottumisilmiötä. Eli sitä, että esimerkiksi jos ihan perusamfetamiinia piikitetään, siinä ei enää tule niitä nousuja, niitä hyvän olon tunteita, mitä tällä aineen käytöllä pyritään saamaan. MDPV:n suhteen on se, että se nousu tulee joka kerta. Ja se, jos mikä, saa sitten ihmiset käyttämään tätä toistuvasti. Psykoosiriski on suuri, ääni- ja näköharhat kestää kauan, ja vaikka ne olisi jo häipynyt ja käyttö ei jatkus, ne saattaa uusia. Ihmiset on hyvin agitoituneita, levottomia, ahdistuneita, mutta ainehimoisia. Ja tämä ainehimo on se, mikä ihmiset saa haitoista huolimatta jatkamaan näiden aineiden käyttöä. Synteettisiä kannabinoidireseptoriagonisteja, spicea, yrttituotteita tuli niin ikään markkinoille jokunen vuosi sitten. Ja tämä aineryhmähän on suorastaan räjähtänyt käsiin. Eli vielä 2009 niitä jäi tullihaaviin 9 kappaletta ja 3 vuotta myöhemmin jo 40. Ruotsissahan tämä on alun perinkin ollut huume, meillä aluksi lääke. Ja nyt viime vuoden loppupuolella tulleen huumelain muutoksen myötä käytetään tämmöistä KKP-aine-nimitystä, josta on tehty sitten myöskin asetus. Eli KKP-aineilla käsitetään kuluttajamarkkinoilta kiellettyjä psykoaktiivisia aineita. Tämä on pakko luntata tuolta, tämä se vasta on monimutkainen, se PKKS ei ollenkaan monimutkainen. Juu, niin huume, siis Jehova, Jehova, pitäisi olla tietenkin oikeasti, niin on alkuperäinen huume ja sitten nämä analogit, eli eri numerot siellä perässä, JVH-216 tai niin poispäin, niin on sitten näitä KKP-aineita. No miksi tällaisia yrttituotteita sitten on tehty, on markkinoilla? Ihan tyhmä kysymys. Tietysti sen takia, että se päihdyttävä vaikutus on voimakkaampi, mutta sitä kautta myös annostelu on vaikeampaa ja vaikutukset vallan arvaamattomia.
käytetään kuten kannabista, poltetaan. Ne on halpoja, ne on helposti saatavia ja hyvin houkuttelevia pakkauksia. Ja jos ajatellaan siihen peruskannabikseen, hamppu verrattuna, niin murto-osalla pitoisuuksista tulee jo se maksimaalinen vaikutus, eli hyvin petollista tavaraa. Myös sitten ne ei-toivotut vaikutukset on potenssi jotakin, eli hyvin voimakas rauhoittuminen, hyvin voimakas ahdistuneisuus ja myös psykoottiset oireet. Ja muistatte, mitä äsken sanoin tuosta THC:n ja CBD:n suhteesta, niin yrttituotteiden suhteenhan ei tämmöisestä voisi edes puhua. Pitkäaikainen hoitosuhde potilaani kertoi jo joku aika sitten, tuli oikein intoa puhkuen vastaan, että nyt oli kyllä sellaista kukkaa, että oksat pois. No kun hän oli polttanut sitä, niin se jysähti kuin 10 kilon lekaa päähän. Hän ei voinut liikkua, hän ei tajunnut mitään ja vaikka olisi halunnutkin liikahtaa, niin mikään raajaosa ei heilahtanut. Mä sanoin, eikö se ollut jo vähän niin kuin pelottava? Ei, kun hieno juttu. Mä sanoin, no ootkos muuten varma, että se ylipäätään oli sitä kukkaa, että se ei ollut jotain tämmöistä. No eihän tietenkään ollut varma siitä, mutta sen jälkeen kun aiheesta puhuttiin, niin ehkä hän sitten toivon mukaan jotain ajatuksia herätteli tämä meidän keskustelu sitten sen suhteen, että ei ollutkaan nyt se luonnontuote. Tässäpä niitä pakkauksia. Eli siellä on Dark Knight ja The Hamster ja Ultra Strong Aromatic Incense. No ihan varmasti incense on siis tämmöinen tuoksu, tämmöinen hajuste. Ninja Aroma plus Voodoo Spice. Kamma ja lakka, aika ajoin putkahtavat erityisesti näiden suurien rokkitapahtumien aikana. Itä-Suomessa ei ainakaan tuolla päivystystilanteissa ensiavussa ole näitä juurikaan muulon näkynyt. Siinä on joku lehtiotsikkokin. Eli gamma-hydroksibutyraatti, gamma, on ollut meillä jo toistakymmentä vuotta tunnettu. Ja sen esiaste lakka, gamma, butyrolaktoni, joka on vielä potentimpaa ja vaarallisempaa kuin tuo itse gamma. Hankala käyttöinen juuri sen takia, että tämä annosvastekäyrä on hyvin jyrkkä. Ota vähän, ei tunnu missä, ota enemmän, lähti taju. Kuitenkin se, että se vaikutus on kovin lyhyt. Yhden ilosaarirokin jälkeen päivystyksessä kävi sama kaveri useamman kerran. Tuli tajuttomana, no just sillä sekunnilla, kun häntä ei katsottu, niin ping! Oli taas taju palannut ja hän lähti jatkamaan ilosaarirokkia palatakseen kohta tajuttomana takaisin. Tämmöinen aine, eli tunti on vain tuo puoliintumisaika. Ja tästä sanotaan, että voimakkaat vierotusoireet siitä sitten on seurauksena. Erityinen murheenkryyni meillä, varmasti muuallakin, mutta erityisesti meillä oli tuossa muutama vuosi sitten koko, jota väki ei nykyisin enää kokona tunne, vaan alfa-PVP-nä, MDPV-johdannainen, tuli vuonna 2011 erityisesti tuonne Kiteen seudulle ja sieltä sitten levisi iloisesti muuannekin Pohjois-Karjalaan. Puhuttiin kristallista. Siis tämä nyt ei ollut sitä metamfetamiinia, vaan ihan muuta kristallia. Aluksi luulin, että se on tätä metamfetamiinia, mutta kun ne vaikutukset, minkä takia potilaat sitten tuli sinne päivystykseen, oli jotain muuta kuin mitä se perinteinen kristalli oli tottunut tekemään. Kylpysuolaakin tämä sitten oli jossain vaiheessa. Käyttöannokset todella pienet, eli hyvin suuri yliannostusvaara. Erittäin vahvoja harha-aistimuksia, vainoharhaisuutta. Vainoharhat jäävät päälle, mutta olo on vissiin sitten kuitenkin niin tavoittelemisen arvoinen, että näistä huolimatta käyttö jatkuu.
Mulla on yksi hoitosuhdepotilas edelleen, joka lopetti tämän aineen käytön jo pitkä aika sitten meidän mittakaavassa. Vajaa vuosi on erittäin pitkä aika. Niin hän on edelleen vainoharhainen. Hän opiskelee, hän käy työssä, hän on sillä tavalla ihan menestynyt henkilö, mutta siitä huolimatta hän on koko ajan se ajatus, että ton tietokoneen valo sykkii eri tahtiin kuin eilen. Joku seuraa hänen sähköpostiaan. Ja hän on aivan vakuuttunut siitä. Tai se, että peräkärrin renkaat ostin uudet ja se kuitti on vaihtanut talossa paikkaa. Hän on yksin asuva. Eli tällaisia näin, no hän voi todistaa sitä, että onhan se nyt voinut se valo vilkkuu eri tavalla tai muuta. Mutta kyllä se kuulostaa joka tapauksessa aika vainoharhaiselta. Alfa-PVP:llä on myös lyhyt vaikutusaika ja sitä käytetään toistuvasti. Elimistö ei siihen totu, vaan aina tulee se sama olo, mitä on alun perin lähdetty tavoittelemaan. Rhabdomyolyysi eli poikkijouvasen lihaksen hajoaminen on tälle aineryhmälle tai tälle aineelle semmoinen, mitä on useamman kerran tullut vastaan. Eli esimerkiksi pohjelihas vaurioituu sillä tavalla, että se menee kuolioon, jonka jälkeen ne lihaskalvot joudutaan aukaisemaan ja kauhomaan se kuollut lihasmassa sieltä pois. Ja sen jälkeen se jalka jätetään auki, että se haava paranee sieltä pohjasta. Voitte kuvitella, että ei ole ihan yhden päivän juttu. Ja sitten munuaisvaurioita sen lihaksen hajoamisen myötä. Mutta tämä endokardiitti, eli sydämen sisäosan kalvojen läppien tulehus. Silloin 3 vuotta sitten meillä oli endokardiittiepidemia Joensuussa tai meidän maakunnassa. Meillä oli vajaa 10 sydämen läppätulehdusta sillä tavalla, että osa meni pelkällä 6 viikon suonen sisäisellä antibioottihoidolla. Osa meni tekoläppien vaihtoon, leikkaukseen ja joku potilas menehtyi. Tämä aine teki paiseita sydämen läppiin. Potilailla oli ihan iholta bakteeri mennyt verenkiertoon ja sitä kautta pesi sinne sydämen läppiin aiheuttaen sinne paiseita. Niitä paiseita on ollut myös kauhean kummallisissa paikoissa, selkärangan vieressä, keuhkoissa, ydinjatkoksessa. Ja kun tämmöisiin paikkoihin tulee paiseita, niin eipä niitä lähetä sieltä rassailemaan. Annetaan antibioottia ja pannaan kädet kyynärpäitä myöten ristiin ja toivottaa, että henki säilyisi. Erittäin haastavia hoidettavia. Se vaatii se hoito paljon potilaalta, se vaatii paljon henkilökunnalta. Ja valitettavasti lopputulos on, ei välttämättä ole kauhean hyvä. Meillä, kun rupesi olemaan näitä endokarditteja, niin laitoin sitten paimenkirjettä myös kuntiin ja pelastustoimeen ja ensiapuun ja näin, että antaisivat ilosanoman kiertää myös käyttäjien joukossa. Puskaradio tiedotti tästä. Siitä huolimatta näitä tapauksia aika ajoin putkahtaa. Tänä syksynä on tavannut myös yhden henkilön, joka on Alfa-PVP:n käyttäjänä saanut sepsiksen yleistynyt infektio sitä kautta endokardiitin. Näistä muutama vuosi sitten tästä epidemiaporukasta, niin kun haastattelin heidät, niin yhtä lukuun ottamatta kaikki myönsivät käyttäneensä alfa-PVP:tä. Enkä ole ihan vakuuttunut vielä siitä viimeisestäkään, ettei olisi käyttänyt. Itäsuomalainen ihmeellisyys on myös tämä krokodil eli desomorfiini. En tarkoita sitä, että Venäjä lasketaan Itä-Suomeksi, mutta kyllä tätä on Itä-Suomeenkin levinnyt. Eli jokunen tapaus on tuolta Lappeenrannan seudulta löytynyt. Ja meillä Pohjois-Karjalassa en ole kuullut tätä käytettävän. Otin tämän sen takia ihan, että muistatte aiheen ja jos joku nyt ihan ehdottomasti haluaa Googlesta käydä katsomassa vielä kivempiä kuvia kuin mikä tuo tuossa on, niin kaikin mokomin, mutta ei kiitos ennen eikä jälkeen lounaan, ehkä sitten jos muussa vaiheessa.
Toivoisin, että Eksoten porukka kommentoisi tätä asiaa sinne viestiseinälle, jos vaan suinkin on mahdollista. Meillähän tuo viestiseinä on pimeänä, niin jos se muualla näkyisi, että onko teillä sitten siellä Lappeenrannan seudulla näkynyt tätä krokodiilia. Nimittäin aikaisemmin nuo ainesosat, mistä krokodiilia valmistettiin, olivat helposti Venäjällä käsikauppatavaroista tai apteekkitavarasta saatavia. Ja jos katsotte, että mitä siellä saa apteekista, tuosta noin vaan tai sai, niin onneksi meillä nyt ei ole ihan punaista fosforia tämmöisiä käsikaupassa saatavilla. Kun ajattelette, että mitä tämmöinen aineryhmä voi saada aikaiseksi, niin eihän se ihme ole, jos alaleuka tipahtaa ja kaiken näköisiä tulehuksia ja kuolioita on sitten mahdollista ja todennäköistäkin saada. Eli siinä vaiheessa Venäjällä, kun ei enää narkomaanilla ole mahdollista saa heroinia tai tämän tyyppisiä aineita, niin sitten mennään tähän kotitekoiseen aineeseen. Ilokaasu, äsken siitä jo mainittiin. Tämä on sellainen, joka aina aika ajoin tulee pumpsahtaa esille, ja niinhän se on ollut tässä nyt joku vuosi sitten. Helsingin Sanomien sunnuntain numeron erinomaisessa mainosartikkelissa, sanoisin sen jopa näin. Sen laillisuus on vähän rajapintainen. Toki nyt on tähän otettu selkeä kanta, että jos tätä käytetään väärin, niin se on laitonta. Yllätys, yllätys. Mutta laillisesti tätä voi edelleen käyttää synnytyksissä, kivun lieventämiseksi sekä kerman vaahdottamisessa. Joo. Joensuussakin oli erään kauppakeskuksen alueella ihan kivijalkamyymälä, jossa myytiin näitä ilokaasupatruunoita. Heillä oli lisäksi kiertävä myyntiauto, joka vapun aattona pysäköi torin laidalle. Ja myyntiautosta sai sitten kätevästi ostaa 100-1000 kappaleen erissä näitä patruunoita. Ei ole varmaan keltään kerma loppunut sinä vappuna, ainakin vaahdotettu kerma. Eli se, että kysymyksessä on kuitenkin nestemäinen opioidi, eli se aiheuttaa sen euforian ja huumaavan olon muutamaksi minuutiksi kerrallaan. Se, että se on noin tuommoinen hengitettävää ja kuitenkin lyhyt vaikutteinen, niin ehkä ne haitat ei kuitenkaan sitä luokkaa ole kuin jossain jytykemmässä opioidissa. Mutta jälleen muistetaan, että yhdessä alkoholin kanssa, yhdessä muiden esimerkiksi rauhoittavien lääkkeiden kanssa, niin voi olla hengenvaarallista, aiheuttaa hengityslamaa ja tajuttomuutta. Ei ole muuten sitä kauppaa enää sitten siellä Rantakylässä. Ei tai muuten olla enää Helsingissäkään, verkosta löytyy. No miten tämä huomattiin? Tämä huomattiin sillä tavalla, että vuonna 2009 2008 tuli MDPV Suomeen, ja vuonna 2009 huomattiin hoitopaikoissa, että miten tämä porukka on niin kamala huonossa kunnossa. Ne on psyykkisesti huonossa kunnossa, niillä on kummallisia tulehuksia, syviä paiseita, kaikkea, että ne ei oikein, ei tässä nyt ole oikein niin kuin kaikki kohillaan. Ja sieltä se sitten paljastui, että siellä olikin tämä MDPV, joka on halpaa ja tosiaan edelleen jatkettu vaikka sun sitten millä. Eli ei ihme, että niitä paiseita tulee. Meillekin tämä tuli sillä tavalla, että käyttäjät ei tiennyt tästä mitään, vaan että sitä sotkettiin amfetamiiniin ja aine myytiin amfetamiinina. Ja kun se on niin paljon tuhdimpaa tavaraa ja kun se amfetamiini on meillä ollut niin huonolaatusta, niin tuli niitä yliannoksia ja tuli erittäin vaarallisia tilanteita. Hoidon haasteita on se, että emme tiedä, mitä väki käyttää. He itsekään tiedä, mitä he käyttävät tai ovat käyttänyt. Ei näy ehkä seulassa, voi näkyä laajassa, jos näkyy. 2 viikon päästä on vähän myöhäistä. Ei tiedä vaikutuksia, ei tiedä pitkäaikaisvaikutuksia. Meillä semmoista erityistä spesifistä vasta-ainetta tai hoitoa ei ole.
Eli käytännössä se on elintoimintojen tukemista ja oireenmukaista hoitoa, mahdollisesti tehohoitoa, kun sitä vaaditaan. Jos näitä muuntohuumeita katsotaan myrkytysjärjestyksessä, niin eniten myrkytyksiä on tuo alfa-PVP aiheuttanut, siis tuo MDPV-johdannainen. PMA on metoksiamfetamiini, joka tunnetaan myös nimellä Dr. Death. Se en ole suinkaan minä, vaan se on tuo metoksiamfetamiini. Ja sitten tuo Promo Dragonfly on tämmöinen synteettinen hallusinogeeni, joka nimi tulee siitä, että se kemiallinen kaava muistuttaa lentävää hyönteistä. Psyykkiset oireet on pitkiä. Ne saattaa olla lievempiä kuin amfetamiinipsykoosissa, tai sitten ei. Mutta tosiaan se, että vaikka se oireilu olisi jo hävinnyt, se saattaa tulla uudelleen. Emme tiedä, miten riippuvuutta hoidetaan. Ja sitten taas tämä sekakäyttö sieltä voi, ja hyvin todennäköisesti onkin sitten itse hoiduttu itseä bensodiazepiineillä, joka on varsin yleistä. Tuossa slaidissa lukee huononnäköisille, että tämä tötsy on hienon näköinen, mutta mahdoton polttaa. Se onkin design-huume. Kiitoksia. Kiitoksia, Sari. Tosiaan tämä meidän viestiseinän ongelma oletan tämmöisenä kotikutoisena IT-tukihenkilönä siihen, että toi tietokone menee nukkumaan, koska kukaan ei räplää sitä, se luulee, että siellä ei ole mitään. Mutta pistämme Jaanan siihen sitä aina ystävällisesti paijaamaan joka välissä. Tuonne viestiseinälle tulikin maininta teiltä, tai tuolta Exotesta päihdeklinikalta, että 2 kappaletta krokodiilitapauksia, eli desoformimorfiinitapauksia tunnetaan, mutta juuri tällä hetkellä ei ole menossa. Sieltä tulee myös terveisiä Kari Vuoriselta tuolta, ilmeisesti juuri tällä hetkellä meneillään olevasta haittojen vähentämisen konferenssista, ja siellä C-hepatiitti on puhuttanut, mihin me ei tänään täällä puututa, mutta sielläkin, kuten todettu, noin synteettiset aineet, niin aiheuttaa enemmän palveluihin hakeutumista, eli ne monet pointit, mitä tässä toit esiin. Meillä ei varmaan ole tässä sen enempää aikaa kuin yhdelle kysymykselle. Tuolla se vähän meni alas, kuten mainitsit, että opioidiriippuvuuden korvaushoito on ainoa tutkittu ja näyttöön perustuva hoitomuoto, mutta siellä pyydettiin sinun kommenttiasi Minnesota-hoitoon ja muuhun, eli tässä tietenkin täytyy nyt tehdä ero siitä, mistä meillä on oikeasti tutkittua näyttöön perustuvaa tietoa ja sitten muista hoitomuodoista, mutta saat sä vielä sen kommentin näkymään näin meillä. No siinä, jos voit lyhyesti kommentoida tätä niin kuin ikään kuin muita hoitomuotoja, kun tietysti aina tämmöinen, kun sanoo tiukasti, että on tietyt näyttöön perustuvat hoitomuodot, niin sitten aina herättää kysymyksiä, että miten nämä muut hoitomuodot sitten toimivat. Joo, eli tuo Minnesota, eli siis lääkkeetön hoitomuoto, ehdottoman hyvä. Kelle sopii? Yksi tykkää tyttärestä ja toinen tyttären äitistä. Näinhän sitä sanotaan. Ja niin kuin Elina tuossa sanoi, niin kysymyksessä tämän opioidiriippuvuuden korvaushoidon suhteen on nimenomaan näyttöön perustuva, tutkittu A-luokan näyttö on siis tällä hoitomuodolla. En millään tavalla halua niin kuin jättää huomiotta lääkkeettömiä hoitomuotoja, ja tosiaan ne on erinomaisen hyviä ja tärkeitä. Ja niin kuin sanoin, toisille sopii, ja esimerkiksi just alkoholin, amfetamiinin, kannabiksen suhteen, mutta myös opioidien suhteen. Ja monestihan esimerkiksi opioidiriippuvaisille raskaana oleville ei välttämättä sitä korvaushoitoa tarvitse antaa, koska se raskaus on jo sinänsä niin iso motivaattori siihen vierottautumiseen ja lääkkeettömään hoitoon. Toki virhe ei ole myöskään silloin raskana olevalle sitä korvaushoitoa aloittaa, sekin on näyttöön perustuvaa hoitoa, mutta että yhtä kaikki
arvostan lääkkeetöntä hoitoa ihan yhtä lailla. Kiitoksia, Sari.